Siis ensinnäkin ne leggingsit. Voi jumalautaa. Nuoret tytöt ja naiset kulkee pitkin kaupunkia kalsareissa. Lyhyt paita ja piukoiset rikoissa lyllyvä perse kaikkien nähtäville. Unohtuko housut kotiin, häh? Mikäs siinä, jos on timmissä kunnossa ja... Ei kun mitä. Ei! Unohtakaa koko juttu. Ja sitten ne hiusrajaa hipovat kulmakarvat. Mitä hemmetin järkeä? Kai se sit on kiva näyttää syöpäpotilaalta ilman meikkiä. Kerää kivasti skenepisteitä ja silleen. Ja pitäkää ihan rauhassa ne PVCt makuuhuoneen puolella. Mutta älkää nyt perkele tursutko niissä jäteissänkeissänne ruokakauppaan kaikkien nähtäville. Ja sit ollaan niin nenäpystyssä, kun miehet kyselevät hintaa. Saamarin huomiohuone. Valtaovenaan vellovan mustan lisäksi siis ne värit. Punainen, sininen, violetti. Mitä näitä nyt on? Ja kaikki tungettuna yhteen pirun vaatteeseen. Ootteko te ihmiset muuttuneet sateenkaarin värisokeiksi? Voi saatana! Seuraavaksi joku muotisuunnittelee varmaan aivopesee teille pitämään 3D-lasia. Entäpä sitten ne, jotka kuvittelee olevansa muotinäytöksessä? Siis kai sä huomasit mun lakasten kengät. Nää ei oo tää kiva kengurulogo. Tää laukku on muuten Gucci ja on aivan valtavan epäkäytännöllinen. Nyt meidän mun 52 kaverin kanssa laittaa laukut keskelle tanssilattia ja piiritanssitaan niiden ympäri. Ja sinne saatanan anime-asusteet. Vaikka ne japanianalaiset tytöt ois kuin söpöjä, älkää yrittäkö matkia. Violetit hiukset ja lievä ylipaino ei saa aikaan samaa vaikutusta. Ei vaikka kuinka pistää sitten päähän ne kissankorvat ja kiinnittää sitten ketunhännät persuksiin. Eikä mangan piirtäminen tee taiteilijaa. Opetelkaa edes herranen aika piirtämään mittasuhteet. Ja sit vielä ne... Voi jumalauta, en edes aloita. Entä sinne 25 vuotta sitten rippijuhliin postetut puvut, jotka ei enää ihan istu maahan kohdalta? Ei saatana. Ei mies nyt sentäs ihan aina näytä hyvältä puvussa. Kaikki varmaan muistaa lapsuudesta, kuinka perseestä oli väkisin tunkea toppahaalaria kaikkien vaatteiden päälle. No, siellähän ne vaan aikuiset ihmiset vapaaehtoisesti tallustelee ympäripäissään haalareissa. Tosi tällä kertaa alla tuskin on muita vaatteita. Tästäkin suorituksesta saa varmaan jonkin papukaijamerkin haalarin ommeltavaksi. Eikä tarvi olla edes korkeakouluopiskelija pitääkseen haalaria. Siinä sit kelpaa potkupuvussa viipottaa ja ryystää nokkamukista kahvia tai jotain vitun energiamaitoa. Entä ootko koskaan käynyt Kuusalla? Ei saa.